No niin, terve vaan kaikille. Täällä vielä kirjoitetaan viime hetken muistiinpanoja, kun kamera lähtää auki. Eli tervetuloa seuraamaan Sedu Elämää. Tämä on nyt meidän toinen live-lähetys. Ensimmäinen oli tiistaina ja nyt siis ollaan teemassa hyvinvointi. Tänään, kuten huomaatte, en ole studiossa, vaan kotikonttorilta, mutta studionkin on löytynyt sit väkeä. Ja tänään studioemäntänä toimii Heli Räty hakijapalveluista. Heli olikin tiistaina myös silloin meidän live-lähetyksessä mukana. Kuten sanoin, niin meillä on tänään teemana hyvinvointi. Ja me vieraillaan tällaisilla paikoilla, tai siis tällaisilla aloilla kuin hius- ja kauneudenhoitoala, tekstiili- ja muotiala ja sitten sosiaali- ja terveysala. Ja nyt ehkä ruudulle lävähtää ohje tuosta, miten voitte osallistua tähän lähetykseen. Eli WhatsAppin kautta te voitte kysyä kysymyksiä meiltä täältä studiosta, tai siis sieltä studiosta, mutta ehkä mäkin voin vastata täältä kotoa. Eli tämä bit.ly-osoite, mikä nyt näkyy ruudussa, niin sen kautta pystytte liittymään WhatsApp-ryhmään ja esittämään sieltä kysymyksiä. Mun nimi on Juha Riippi, mä oon Sedun kansainvälisyysasioista vastaava henkilö. Ja sitten tänään meillä studiossa, kuten sanottu, Heli Räty. Ja sen lisäksi meillä on Robin Amiri, hän on hius- ja kauneudenhoitoalan opiskelija. Sitten on Tuire Karvala, Suvi Soini ja Kyllikki Anttila ovat opettajia tekstiili- ja muotialalta ja sitten sosiaali- ja terveysalalta. Ja he ovat täällä nyt sitten vastaamassa studioihin. Studiossa teidän kysymyksiin. Ja tosiaan kurkkaillaan vähän ensin videoita ja niiden kautta esitellään näitä aloja. Ja ei muuta kuin katsotaan ja nauttikaa. Varmaan meidän luokan yhteishenki ja sitten just kun välillä pääsee tekemään semmosia juttuja esim. Harkkapäillä, mitä haluaa. Koska mä oon tykännyt laittaa hiuksia pienestä asti. Paras tällä alalla on erilaisten ihmisten kohtaaminen ja itsensä toteuttaminen. Koin juuri tämän alan sopivaksi minulle. No, erilaiset ihmiset, kenen kanssa saa olla ja luokka. No, on mun tyyppinen ja on tosi mukavaa, että on halunnut aina tällaisella alalla. Eli nyt me laitettiin ne kaikki kappat sulle ja sitten me ajetaan se koko kaakka 15 minuuttia pois ja sitten me rupeaa huoltailemaan kaakkaa ja sitten ihan viimeistä leikata sytty. Thank you.
tervetuloa tänne studion lämpöön. Ja tuota niin, sanoppas Juha itse kommentteja. Minkälainen kokemus oli tämä muodonmuutos? No, kuten mä tuossa videon päälle koitin huikata, en tiedä kuinka hyvin mun kommentit tuli läpi, mutta kyllä se vähän jännittää, kun päästään tänne kaulan alueelle tuollain veitsellä käyttää, mutta Robin, sulla oli kyllä hyvin veitsi hallussa ja on erittäin tyytyväinen lopputulokseen, että kiitoksia vielä. Hyvä, kiitos Juha sinne etäpisteeseen. Studioon on saapunut Robin Amiri. Kerropas kerro vähän itsestäsi, kuinka pitkällä on opinnot ja koska meinaat valmistua? Niin, siis mä olen Robin Amiri ja Suomessa mua kutsutaan Robiniksi, niin ja mun oikein nimi on Muhammad Amiri. Ja olen opiskellut täällä hetkellä 2,5 vuotta ja varmaan, jos kaikki menee hyvin, valmistun keväällä. Kyllä, varmasti näin tulee käymään. Ja yksi etappi on nyt juuri tänään tiedossa, olet tehnyt näyttöä kampauksista ja lähdet täältä arviointikeskusteluun opettajan luo tästä aika piankin, niin kerropas vähän siitä kampauksien suunnittelusta, miten se alkaa? Siis meillä on melkein vähän, sanotaan helposti, pitkä projekti sinne edestä, eli kun me pitäisi huomaa edes asiakaskasvan muoto, eli toi vartalon muoto, siihen päänahka, onko se on, minkälainen kunto sillä on, ja hiuksen paksuus ja hiusten määrä ja ikä ja kaikki meidän pitäisi tietää ensin. Silloin kun me olemme saaneet ne kaikki, sitten me aloitamme edes suunnitelma sellainen kuin mitä hänelle sopii ja millainen kampaus ja millainen leikaus ja millainen, semmoinen kuin kaikki edes riippuu, millainen pelle sen kasvomuoto ja sen vartalomuoto on. Ohjana siihen, kyllä. Onko se sinun mielestä kivaa puuhaa, se kampauksien suunnittelu? Siis se on kiva silloin, kun sä oot saanut sen, mutta silloin, kun sä oot miettimässä sitä, se kestää vähän kauan. Kyllä. Että sulle tulee ne ideat, että mitä hänelle sopii enemmän. Kyllä, kyllä. Kuvissa ilmeisesti näkyy niitä valmiita kampauksia. Ollaanko siinä vaiheessa? Mä täältä vähän katon. Joo. Eli siellä on valmis kampaus. Mitäs itse kommentoit, minkälainen kampaus tuli tästä sun näytöstä? Siis toi näyttö, mitä mä olen nähnyt, varmaan teillä on ne kuvat. Siis toi on mun kolmannen näyttö, eli viimeinen näyttö. Se oli 3 löysä kampaus. Sen tyyli on sellainen, että kun se pitäisi olla löysä ja semmoinen kuin liian semmoinen kuin avoin. Joo. Niin se olisi onnistunut aika hyvin, vaikka kun meille mallille olisi liian semmoinen kuin sileä tukkaa. Ja me olemme saaneet sen hyvin taipumaan tai sitten kun kiinni siihen, miten mä halusin tulee sen lopputulossa. Onko sinulle vielä tulossa näyttöjä tässä? Tällä hetkellä kampausnäytöt on loppunut ja tämän jälkeen mä menen keskustelen opettajan kanssa, miten se meni. Ja meidän lainanäytöt on loppunut. Varmaan meillä on sitten ensin kerralla ne värjäysnäytöt. No niin, sitä kohti lähdetään ja sitten vielä se valmistuminen on häämöttämässä siinä tosi lähellä. Onko jotakin, mitä haluaisit sanoa omista opinnoista tässä vielä lopuksi, että millaista se opiskelu siellä hiusalalla on ollut? Niin, se on semmoinen, kun se on osa aika mukava. Sulla on sellainen kuin edes tarpeeksi tekemistä. Ja vähän joskus se ei ole semmoinen kuin mukava, kun yksi poika tai kaksi poikaa ja sitten muut on semmoinen kuin tytöt. Ja, niin, vähän semmoinen kuin jaksaminen loppu. Tämä on kyllä tärkeä tieto, että siellä on, täällä viimeksi oli isoskone, sitten siellä on tyttöjä. Ja nyt on hyvä tieto, että hiusalalla ja siellä on myös poikia siellä mukana. Okei, me kiitetään tässä vaiheessa Robinia ja mennään seuraaviin aiheisiin ja onnea sinne arviointikeskusta. Kiitos paljon. Kiitos. Seuraavaksi mennään sinne tekstiili- ja muotialan alalle ja videoon. Ja
Mä oon Henni Kinnunen ja mä oon alun perin Kokkolasta. Et mä muutin tänne niinku ekana vuonna opiskelemaan. Ja mä opiskelen tekstiili- ja muotialaa mittatilausompelijaksi täällä Sedussa. Eli opiskelu on ollut täällä tosi mukavaa ja rentoa. Meillä on justiinsa niinku opettajat auttaa tosi paljon meitä ja meillä on niinku hyvä yhteishenki täällä kaikilla luokilla. Mun mielestä parasta täällä opiskelussa on ollut se, että miten on itse oppinut ja tehnyt onnistumisia niin kuin omissa töissä ja miten asiakkaita on saanut hyvää palautetta siitä, että miten hyvää jälkeä itse on tehnyt. Kun mä valmistun täältä, niin mä oon miettinyt, että mä pitäisin välivuoden ja jos pystyy, niin matkustella ja tälleen. Ja sitten jatkaa niin kuin jatko-opiskeluita tällä alalla. Mä oon Eetu Mikkola, 16-vuotias täältä Seinäjältä ja mä opiskelen tekstiili- ja muotialan perustutkintoa. Mä oon ollut pitkään jo kiinnostunut niin kuin vaatteista, vaatteiden tekemisestä ja mä kiinnostaa tosi paljon niin kuin muutenkin niin kuin yritys kiinnostaisi, yrityksen perustaminen ja niin kuin just joku vaateusalan yritys. Mulla on parhaillaan työn alla, kun mä ollaan tekemässä tuhkimonäytelmään lukiolle puvustusta, niin mä tällä hetkellä teen Pellen asua siihen näytelmään. Opiskelu täällä on ollut mun mielestä tosi mukavaa ja on kiva, kun on päässyt tutustua erilaisiin materiaaleihin ja niin kuin on ollut tosi mielenkiintoista oppia uusia tekniikoita ja niin kuin mukavia ihmisiäkin on täällä ja mukavia opettajia ja on niin kuin nauttinut todella paljon. Tälle alalle mut sai ehkä lähteä se, että mä oon niin kuin muutenkin ollut tosi kiinnostunut niin kuin muodista ja niin kuin miten pukeutua ja muutenkin tosi niin kuin luova tyyppi ja niin kuin sitten on tosi paljon ollut just intohimona se muoti ja niin kuin, että saisi olla sen parissa niin kuin vaikuttamassa sit tulevaisuudessa. Ja mä hain Seduun ehkä sen takia, koska mä en ole ehkä niin semmoinen lukioihminen tai lukijaihminen. Mä tiedän, että mä olisin pärjännyt lukiossa, mutta se pänttääminen ehkä olisi ollut mun juttu, että mä just oon tosi luova tyyppi. Ja mä oon muutenkin tosi semmoinen käsillä tekijä ihminen, että mä opin tekemällä, niin se on ehkä sit silleen loogista niin kuin mennä sitten ammatilliseen tutkintoon. No niin, tervetuloa studioon Arvala. Kiitos. Tänne lämpimille lauteille. Muotia ja pukeutuminen kiinnostaa tällä hetkellä nuorisoa. Kerropa, millaisia ominaisuuksia tekstiili- ja muotialalle aikovalla on hyvä olla? No tuossa Eetu videossa melkein sanoi kaikki, että todellakin auttaa se, että on kiinnostunut alasta ja muodista ja käsillä tekemisistä. Ja sitten toi yrittäjyysasia myös, joka liittyy siihen oma-aloitteisuuteen. Mutta sitten tietysti mennään vielä niin pitkälle, että jos olisi yrittäjä henkinen ja haluaisi perustaa firman, jota Eetukin tässäkin en tiedä kuvittelee, ja sitten sitä myötä tulisi muutenkin opiskelusta ja kaupallinen ajattelu, että mun pitäisi niin kuin elää tällä työllä ja näillä palveluilla tai tuotteilla, joita mä teen. Että kyllä me sellaiseen niin kuin kannustetaan. Ja sitten toi oma-aloitteisuus ja sitoutuneisuus siihen, että en mä tiedä, mitä mä sanon muuta kuin Eetu sanoi jo kaiken. Että kyllä se niin kuin on itsestä kiinni, että saa ihan valtavasti tästä koulutuksesta, jos haluaa. Että kyllä mä voin silloin kehua. Kyllä. Kehua itseämme. Joo, ihan ja ylpeänä siitä. Niin. No kuule, tuolla mainittiin noita asiakastöitä, niin kerrotko vielä vähän, että millaisia mullaisia? Siellä oli tuhkimoa ja pellejä mainittiin äsken, mutta no meillä on mahtavia projekteja, että lukioteatteri on meidän pitkäaikainen kumppani. Sitten Ilmajoen oopperajuhlat, ihan artistien esiintymisasut, kuoropuvut kautta vuosien, varmaan 15 vuotta ollaan ainakin tehty sinne vaatteita. Et siinä on niinku asiakasta yhteisö, että meillä on aina niinku asiakaslähtöisiä ne työt. Ja sitten on tietysti työssäoppimispaikat, kaupat ja, tai jotain toimikseltoja. Ja sitten joo, tämä mittatilaus, mikä on se meidän päälinja, mihin me koulutetaan. Nyt meillä on sellainen studio, atelier ompelimo, että meillä on niinku ihan oikeita asiakkaita, joille me tehdään mittatilausvaatteita ihan niin kuin asiakkaan kurvien mukaan. Kuulostaa hyviltä niin, kurvilta. Mutta on hienoja toimeksiantoja kyllä, että kehittäviä. Joo, oikeita töitä. Oikeita töitä. Kyllä. No
töihin tästä päästään. Eli kerro vähän niistä työllistymisnäkymistä, minkälaisia, miten opiskelijat työllistyy ja nyt ja ehkä tulevaisuudessa. No, yksi on, niin kuin monella muullakin, me ammattialalla on tuo yrittäjyys, mutta eihän kaikista tule yrittäjä eikä ole, mutta sitten meillä on myös niin kuin laajemmin on kaupan ala, siis ihan vaatteiden myynti, tekstiilituotteiden myynti. Ja sitten yllättävän paljon kuitenkin, vaikka luullaan, että ennen koronaakin, niin kyllä opetutyötä jonkin verran tässäkin maakunnassa on. Et meillähän on tekstiiliteollisuutta, Lapua, Jalasjärvi ja muut, ja sitten patjan tekoa ja muuta. Et kyllä opetutyötä on, ja jatkuvasti meitä kysellään, että olisiko ompelijaa. Mutta Seinäjoella ei ole sitä sitten, että paljon meidän opiskelijoita on Seinäjoelta. Niin. Ja sitten tällaiset yksityisyrittäjät, joille mennään työpaikalla oppimaan. Että kyllä niitä on mahdollisuuksia, että se ei ole vain se pelkkä ompelu, vaan kaikki niinku siihen stylaamiseen, puvustamiseen tai tällaiseen liittyvä, niin kyllä, kyllä sitä on. Kyllä, oikein. Hieno juttu. Onko Tuure jotakin, mitä haluaisit sanoa, mitä mä oon unohtanut, tai entäs, niin onko jotain, mitä haluaisit erityisesti sanoa vielä tekstiili- ja muotialasta? Että kyllä kannattaa tulla jos opiskelemaan, jos on niin kuin halua, on mielikuvitusta, visuaalisuutta tai luovuuden kanssa haluaisi painiskella, niin tämä on kyllä tosi hyvä ala, että tervetuloa vaan meille opiskelemaan. Kyllä, näin. Tervetuloa ja opiskelemaan ja kiitos Tuure, kun piipahdit studiossa ja jatketaan harjoituksia. Kyllä kokonaan minun puolella. Hyvä. Sitten me mennään tuonne lähihoitaja-videon puoleen. Kiitos. Mä halusin tulla opiskelemaan sosiaali- ja terveysalaa sen takia, koska mä haluan olla paljon ihmisten kanssa tekemisissä. Ja se, että tää vaan tuntui semmoiselta alalta, mistä mä voisin tykätä. Ja tiedän ainakin, että riittää töitä. Ja sitten piti tietysti valita lukion ja ammattikoulun väliltä. Ja musta tuntui vaan, että ammattikoulu on siitä ehkä mulle parempi paikka, että siellä myös tehdään paljon, että se ei ole pelkkää lukemista. Ja tää on kyllä ollut semmoinen koulu, mistä mä oon tykännyt tosi paljon. Soveltuvuuskokeessa piti osata tietysti matikan koe tehdä ja äidinkielen koe, mutta siellä piti myös osata niin kun tehdä ryhmätyö muiden kanssa yhdessä. Ja sitten oli muutama haastattelu, että enimmäkseen siellä piti osata olla semmoinen just sosiaalinen ja tulla muiden kanssa toimeen. Ja erityisesti semmoista avoimuutta siellä niin kun haettiin. Soveltuvuuskokeessa mä opin itsestäni ehkä sen, että pitää luottaa itseensä ja se, että niin kun on avoin ja oma itsensä, että niillä pärjäsi tosi pitkälle. Kaikista mukavinta on lähihoitaopinnoissa ollut se, että opiskellaan niitä asioita, mitkä nimenomaan liittyy siihen alaan ja se, että opettajat on ollut mukavia, että se opiskelu on aika rentoa ja niin kun se, että sua autetaan aina, kun niin kun apua tarvitset ja se, että niin kun se ei ole pelkkää kirjasta lukemista, vaan se, että tehdään myös paljon niin kun yhdessä ja on sitä niin kun vastuuta, mutta sitten on myös paljon sitä vapautta, että ei kukaan kysele, jos sä oot pois, että sun pitää myös niin kun itse huolehtia se, että sä oot paikalla ja niin kun oikeaan aikaan. Meillä on ollut ensimmäisenä vuonna yksi harjoittelu, että opiskeltiin ensimmäinen puoli vuotta varhaiskasvatusta ja sen jälkeen meillä oli 7 viikon toi työpaikassa oppiminen, eli oltiin päiväkodissa ja siellä oli sitten 1 viikon näyttö. Toisena vuonna meillä on tässä syksyllä jo niin kuin 2 kuukautta, eli semmoinen noin 8 viikkoa vanhainkodissa tai vammaisten yksikössä oleva harjoittelu, eli niin kuin semmoista hoitotyötä. Kun mä valmistun lähihoitajaksi, niin mä ajattelin tehdä lähihoitajan työtä jonkin aikaa ja oon mä miettinyt, että varmaan sairaanhoitajaksi lukisin, mutta sen nyt näkee sitten myöhemmin, että ainakin töitä aion tehdä omalla alallani. Kiitos Lyylistiinalle sinne videolle tarinasta. Nyt mulla on kaveri taas vieressä vaihtanut, että se on Soinin Suvi, koulutusvastaava. Nyt meidän Suupohjan tieltä tervetuloa. Kiitos Heli.
Jatketaan vielä tuosta soveltuvuuskokeista. Eli siellä Lyylistiina jotakin jo kertoi, mutta mitä sä haluaisit lisätä vielä noihin soveltuvuuskokeisiin liittyen? No ensinnäkin täytyy sanoa, että Lyylistiina sanoi itse siinä varmasti sen tärkeimmän asian, että soveltuvuuskokeissa on parasta, kun pystyy olla ihan oma itsensä, että sillä siellä pärjää ja selviytyy kaikista parhaiten, että se on hyvä muistaa. Ja Lyylistiina siinä kuvasi monenlaisiakin asioita, mitä sen soveltuvuuskoepäivän aikana tehdään, ja kaikkien niiden tarkoitus on jokaisesta hakijasta selvittää asioita, että me arvioidaan siellä aloitteellisuutta ja vastuullisuutta, vastuunottokykyä, sosiaalisuutta, itsensä ilmaisua ja sitten ongelmanratkaisutaitoja. Et ne on ne semmoiset tärkeät asiat, mitä siellä sitten arvioidaan ja mitataan. Ja ennakkotehtävät on semmoinen asia, mikä on hyvä nyt sitten yhteishakuhakijoiden muistaa jatkossa. Eli jokainen, joka hakee lähihoitajakoulutukseen SEDUssa, niin saa ensiksi ennakkotehtävät. Ja sitten niihin vastaamalla niin etenee sitten soveltuvuuskoepäivää. Kyllä. Ja sitten kun saa soveltuvuuskokeeseen kutsun, mä korostan sen täällä joka kerta, että sitten kun sen kutsun saa, niin pitää tulla paikalle, että niin oli millainen koetyyppi tahansa, mutta erityisen tärkeää on tietysti tässä kohtaa. Se on yksi päivä ja se kannattaa muistaa, että siellä on valmis lähihoitaja, ei vielä tarvitse olla, vaan siinä tullaan niiden ominaisuuksien kanssa siihen kokeeseen, mikä kullakin itsellä on. Kyllä. Mitään semmoista ei arvioida, mitä sitten opiskellaan koulussa. Kyllä. Juuri näin. Tämä on semmoinen hyvä muistutus kaikille sinne. No sitten kun on päästy opiskelemaan, niin sitten usein sieltä jo hyvin alusta mietitään, että minkälainen lähihoitaja musta tulee. Me puhutaan osaamisalavalinnoista, niin kerro vähän, että koska missä vaiheessa opiskelua se osaamisalavalinta tehdään ja mitä sieltä voi valita? Joo. Lähihoitajan tutkintoon kuuluu 7 eri osaamisalaa. Ja meillä SEDUssa niistä voi tehdä 6. Ja juurikin silloin, kun hakeudutaan lähihoitajakoulutukseen, niin hakeudutaan tutkintoon, eikä vielä mihinkään yksittäiseen osaamisalaan. Et siinä vaiheessa sitten, jos se opiskelupaikka tulee ja tulee kutsukirje kouluun, niin me kysytään siinä jo sitä ajatusta, että mikä se on se alkuajatus siitä omasta osaamisalasta. Ja sitten kun opinnot etenee, niin ensimmäisen vuoden keväällä, toisen vuoden hyvin alkusyksystä, niin sitten vielä tarkennetaan se tilanne, että onko se oma ajatus pysynyt siinä samana. Että monestihan se voi olla, että alussa on joku mielikuva, mutta sitten kun tulee näitä käytännön työpaikalla tapahtuvia oppimisen jaksoja, niin sitten huomaakin, että se on joku muu, mikä ehkä kiinnostaa. Me kummatkin tiedetään se, että joskus tullaan hyvinkin sellaisella tarkalla, että minä haluan sinne, ja sitten se on ihan mahtavakin joskus huomata, että okei, että no nyt se on oikein, että se mielipide muuttuu siinä opintojen alun aikana, että niin se osaamisella voikin olla aivan jotain muuta, mitä oli ensi ajatellut. Kyllä, että aluksi siinä on ne 2 tutkinnon osaa, mitkä kaikki lähihoitajat yhteisesti tekevät, ja sitten tosiaan eriydytään osaamisalaopintoihin, että meillä on ikääntyvien hoidon ja kuntoutumisen osaamisala, 1. Sitten meillä on sairaanhoidon ja huolenpidon osaamisala, lasten ja nuorten kasvatuksen ja hoidon osaamisala, mielenterveys- ja päihdetyön osaamisala, vammaistyön osaamisala ja sitten suunhoidon osaamisala. Kerro ihan se yksi yksityiskohta siitä ensihoidosta. Joo, hyvä huomio. Eli aikaisemmin lähihoitajatutkinnossa on ollut sitten vielä ensihoidon osaamisala, mutta nyt jo useamman vuoden, olisiko vuodesta 18 asti, on sitten ihan virallisesti sosiaali- ja terveysalan perustutkinnossa eriytetty perustason ensihoitaja. Eli sinne täytyy hakeutua sitten erikseen, vaikka on sama perustutkinto, mutta sitten eri ammattinimikkeet ja eri hakeutumisväylä. Eli nyt siellä lähihoitajan polulla ei ole enää sitä ensihoitoa sitten vaihtoehtona. Kyllä, tämä on hyvä muistaa. No minkälaisiin erilaisiin tehtäviin sitten meidän valmistuneet lähihoitajat sijoittuu? Minkälaisiin töihin? No,
tähän voisi varmaan sanoa sen klassisen, että vauvasta vaariin. Kyllä. Eli tosi paljon tietysti se osaamisala, minkä opiskelija on valinnut, niin sitten suuntaa sitä työkenttää. Kyllä. Tokikin lähihoitajan tutkinnolla voi hakeutua lähihoitajan tehtäviin laidasta laitaan, mutta sitten osa työnantajista painottaa ja osa suorastaan vaatii sen tietyn osaamisalan tekemisen. Et jos nyt ajatellaan sitä lasten ja nuorten kasvatuksen ja hoidon osaamisalaa, niin sieltä selkein ja suurin työllistävä paikka on päiväkodit ja varhaiskasvatus. Ja on monia kuntia, mitkä vaatii, että se on se juuri oikea osaamisala Kyllä. tehtynä. Juuri näin. Sitten taas jos ajatellaan sairaanhoidon ja huolenpidon osaamisalaa, ikääntyneen hoidon ja kuntoutumisen osaamisalaa, niistä selkeästi sitten mennään hoidollisiin ympäristöihin, eli terveyskeskukset, vanhusten hoivapalvelut, hoivakodit, kotihoito on iso työllistävä kenttä siellä. Kyllä. Mielenterveyspäihdetyö sitten taas nimensä mukaan mielenterveyskuntoutujien ja päihdekuntoutujien erilaisiin toimintaympäristöihin, mutta sitten myös osaltaan lastensuojelu, perhetyö, tämän tyyppiset, mistä myös sieltä lapsista ja nuorista sitten voi ohjautua. Ja työllistyvät hyvin. Se käsitys on vieläkin Kyllä. olemassa, että lähihoitaja työllistyy tosi hyvin Kyllä. töihin. Oikeastaan osaamisalasta riippumatta. Kyllä. Ja jo viimeisenä vuonna hukutellaan aika paljon, että olisi töitä jo viikonlopuiksi Kyllä. ja onneksi paljon tarjolla. Kyllä. Onko Suvi sellaisia asioita, mitä mä olen nyt unohtanut sulta kysyä, mitä sä haluaisit sanoa erityisesti lähihoitajaopintoihin liittyen? No ei oikeastaan muuta kuin, että silloin jos ala kiinnostaa ja kokee sen oman hyvinvoinnin sekä henkisen että fyysisen hyvinvoinnin semmoisena, että on voimaa lähteä opiskelemaan ammattia, missä autetaan toista. Kyllä. Tämä on se yksi, mitä mäkin olen sanonut, että itse pitää olla niin hyvässä kunnossa, että jaksaa auttaa toista, niin se on semmoinen hyvä sääntö siihen. Mutta meillä on paljon terveitä, hyviä nuoria opiskelemassa ja valmistuvat ja työllistyvät varmasti hyvin. Kiitos Suvi käynnistä ja me mennään tästä sitten eteenpäin. Hyvä, kiitos Heli. Kiitos. Mennään seuraavaan videoon. Heippa, mä oon Maarit ja olen opiskellut lähihoitajaksi. Ja mulla on alla 2 perustutkintoa, jotka kumpikaan eivät mua sitten loppuviimein työllistäneet. Ja päädyin sitten suora haulla hakemaan lähihoitajakoulutukseen. Ja meillä oli soveltuvuustestit, joissa oli matikkaa ja vähän kirjoittamista ja sitten oli haastatteluosio. Tottahan se oli vähän jännittävä tilanne, mutta hyvin sitten loppuviime meni, koska pääsin opiskelemaan ja sain paikan sitten. Ja päädyin lähihoitajaopintoihin, koska mun ympärillä lähituttavapiirissä on paljon alan ammattilaisia ja heidän kanssa paljon keskustellut ja on semmoinen ulospäin suuntautuva ja haluan itse auttaa ihmisiä, niin siitä syystä koin, että tää on mun juttuni. Eli mulla ei ole aikaisempaa kokemusta alasta, sosiaali- ja terveysalasta. Ja sitten kun pääsin opiskelemaan, niin koulussa huomasin, että ala on täysin mun juttuni. Meillä oli matikkaa, mikä on lähellä mun itse omaa sydäntäni. Ja sitten tämä itse sosiaali- ja terveysalan opinnot oli tosi mielenkiintoisia. Lääkehoito on ehkä lähimpänä mun sydäntä. Mutta sitten meillä on ihan tätä sosiaalista kanssakäymistä ja harjoiteltiin erilaisia tilanteita. Ja sitten työssä oppimiset oli ehkä kaikista tärkeintä, että siellä sä pääset ihan sinne kentälle ja sä näet, mitä se homma on. Ja itsellä kävi niin hyvä tuuri, että viimeisessä harjoittelupaikassani intervalliyksikössä kun olin, niin siitä sain sitten saman tien jäädä töihin, kun valmistuin. Työ on ollut just sitä, mitä mä sen ajattelinkin olevan. Ja tykkään ihan hirveästi tehdä tätä. Suosittelen lämpimästi kaikille sellaisille, jotka tykkää olla ihmisten kanssa tekemisissä eri ikäisten ihmisten kanssa, koska täällä tulee ihan laidasta laitaan sit kohtaamisia nuorten ja lasten ja vanhuksien ja oman ikäisten kanssa.
Ja itsellä on ainakin poikinut sellaisen jatkokoulutusajatuksenkin, että kyllä tästä vielä eteenpäin mennään, vaikka tosiaan tällä hetkellä tykkään tehdä lähihoitajan hommia, mutta haaveissa siintää jatko-opiskelut. Nyt mä oon saanut tänne Kyllikki Anttila viereen. Kerropas Kyllikki vähän, että kuka sinä olet, mistä tuut? Hei Kyllikki, ja Sedu Suupohjantieltä, ja toimialueeseen kuuluu sosiaali- ja terveysalan koulutuksien etukäteisjärjestely aika paljon erilaisilla muodoilla. Kyllä. No kuule, siihen justiin liittyen, niin kerro vähän erilaisista hakuväylistä nimenomaan lähihoitaja-opintoihin. Tyypillisin on yhteishaku, joka nyt sitten alkaa tässä Sedussakin ensi keväänä. Ja yhteishaun kautta peruskoulunsa päättäneet ja lukion päättäneet henkilöt voivat hakeutua. Sitten on vielä kolme muuta menetelmää, joista yksi on työvoimakoulutuksen kautta. Ja silloin henkilön täytyy olla työtön tai työttömyysuhan alainen ja TE-toimiston asiakas, yli 20-vuotias. Ja paikallinen ELY-keskus asettaa auki aina erilaisia ryhmiä eri puolille Etelä-Pohjanmaata, eli kannattaa seurata näitä työvoimakoulutusilmoituksia TE-palveluiden sivuilta ja sitä kautta sitten hakeutua. Kolmantena on joustava haku, eli koska tahansa, kuka tahansa, voi minä päivänä tahansa, mihin kellonaikaan tahansa, täyttää avoimen hakemuksen Sedun sivuille. Ja aika usein nimenomaan näihin työvoimakoulutusryhmiin avataan erillinen suorahakukanava. Eli yhdistetään tämä työvoimakoulutuksen kautta tulleet ja suorahaun kautta ryhmään tulleet henkilöt. Ja sitten vielä neljäntenä oppisopimusteitse kouluttautuminen lähihoitajaksi. Ja siinä on tekniikkana se, että sinulla on työnantaja, joka sitoutuu sinuun ja sinä työnantajaan. Ja yhteisesti paperit allekirjoittamalla työsuhteeseen perustuen opiskelet lähihoitajaksi. Sen mahtava etu on se, että saa palkkaa opinnoista. Sen ehdoton, jota alleviivaan, pitää tietää etukäteen, minkälaisen paperin nimensä laittaa. Eli sinä teet töitä täysillä ja opiskelet täysillä. Ja se ei välttämättä ole maailman helpointa, nimittäin suurin osa, varmaan 85%, sä opiskelet itse kotona ja sillä työpaikalla. Ja ainoastaan ihan semmoinen 10-15% tietopuolisessa lähiopetuksessa oppilaitoksessa, ja tavoitteet on täsmälleen samat, olkoon muoto mikä tahansa. Joo, eli tästä voi päätellä, että tosi montaa kautta voi päästä opiskelemaan, ja nyt kun itse olen hakijapalvelussa, niin tiedän, että tulee todella monenlaista hakemusta. Siellä me neuvotaan sitten, että jos en mietti, että mitä kautta mä nyt hakisin, niin me neuvotaan kyllä sitten, me vähän pöyhitään ja kysytään. Esimerkiksi voi sulle soittaa tai meille soittaa hakijapalveluihin, niin sitten mietitään, että mikä se sun hakukanavas olisi ja miten varsinkin työllistää. Miten rahoittaa opintonsa? No, se on aika iso asia. Eli jos siis on mahdollista, että saat Kelan opintotukea, haet sitä. Ja sitten on mahdollista, jos sulla on jo useampi vuosi suomalaisella työnantajalla työkokemusta takana, niin sinun kannattaa mennä www.työllisyysrahasto.fi ja katsoa, olisitkohan oikeutettu aikuiskoulutustukeen. Se on ihan hyvä juttu aikuisemmille opiskelijoille. Ja sitten jos on työvoimahallinnon kautta koulutukseen hakeutuu, niin se on työttömyysetuudella. Ynnä siihen tulee jonkun verran erillisiä lisiä, jonka työ,
TE-palvelut sitten kertoo asianomaisille, että mitä ne edut on, kuinka monta euroa ne on. Ja sitten jos on oppisopimuksella, niin se on palkka. Ja palkkaahan ilman muuta kuuluu se, että miinus epäpätevyysvähennykset. Se on aivan luonnollista. Ei ole vielä ihan valmis. Ei ole valmis. Kyllä. Tuossa vähän sivuttiin tämmöistä itsenäistä opiskelua, niin kertoisitko vähän, että kuinka paljon koulussa, työpaikoilla ja kuinka paljon itsenäistä opiskelua kuuluu näissä eri muodoissa? Tuo oppisopimus nyt on aika lailla siellä työpaikalla paljon ja sanoitkin, että 10-15% vaan sitä oikein opetusta, mutta että siitä itsenäisestä opiskelusta se aina kiinnostaa aika paljon hakijoita. Jos ajatellaan, että sun opinnot henkilökohtaistetaan sillä tavalla, että suoritat opintosi noin 3 vuodessa, niin voi ajatella, että siitä, ja se on 180 osaamispistettä. Lähihoitajan tutkinto on aina 180 osaamispistettä. Siitä 35 on yhteisiä opintoja, YTO-opintoja. Eli jää jäljelle 145. Niin karkeasti sanoen voisi sanoa, että niistä 45-50 osaamispistettä suoritetaan työelämässä oppien, työpaikalla oppien, ja semmoinen 100 osaamispistettä, ehkä vähän vähemmän tietopuolista lähiopiskelua. Ja niitä työpaikkoja normaalisti on 5, 4-7 eri paikkaa voi olla. Eli minä kuulin, kun edellisessä haastattelussa Suvin kanssa juttelit, että mieliala voi muuttua matkan varrella. Niin se on ihan oikein. Ja mä liputan sen puolesta ihan täysin, että totta kai pitää suunnitelmia ja ajatuksia ja ideoita olla. Mutta toisaalta mä toivon myöskin, että antaisi vapauden itselle makustella erilaisia asioita ja todeta, että tämä oli nyt mun juttu, tähän minä hakeudun. Opiskeluaika on siinä oikein varsin suotavaa tuohon makusteluun. Kyllä. No kuule, niin vielä semmoinen, että opiskeleeko nuoret ja aikuiset sedussa eri vai samassa ryhmässä? Kyse on sitä henkilökohtaistamisesta. Eli jos sinun opintosi henkilökohtaistetaan siten, että olet ehkä aikaisemmassa elämässäsi suorittanut nämä YTO-opinnot, ehkä olet suorittanut jonkun toisen perustutkinnon, niin sinulle katsotaan, että sun ei tarvitse suorittaa enää tässä lähihoitajakoulutuksessa uudelleen YTOja, eikä sitä 5. tutkinnon osaa valinnaista tutkinnon paljon. Ja silloin on järkevää pyrkiä tekemään tämän pohjalta. Se ei ole ikäsidonnainen asia, vaan tämän asian pohjalta niin kuin vähän erilaisia ryhmiä, jotka etenee omia tahtiaan. Tämä pelaa erityisesti sellaisissa paikoissa, jossa on sellaisissa sedun yksiköissä, jossa on paljon lähihoitajaryhmiä, niin aina löytyy joku ryhmä, johon loikata mukaan. Mutta sitten on olemassa, että on niin kuin välttämätöntä edetä siinä ryhmän mukana. Ja se on ihan hyvä niin. Kyllä, juurikin näin. Kuule, kiitos. Kiitos Kyllikki näistä sanoista. Tällainen oli meidän hyvinvointiteemapäivä täällä Seduelämässä. Ja seuraavan kerran ollaan eetterissä 9.12.13 ja sitten on oppimisympäristöjä, erilaisten oppimisympäristöjen parissa sitten askarrellaan. Ja ensi vuodelle saa toivoa, mitä olisi semmoisia, mitä näihin tällaisiin tilaisuuksiin haluaisitte, niin toivomuksia voi esittää. Studioimäntä kiittää ja palataan 9. päivä asiaan. Kiitos.